Kunniaan liittyvä väkivalta on tapa yhteisöllisesti kontrolloida yksilöä, joka rikkoo normeja siinä perheessä tai suvussa. Ja se tapahtuu usein perheen, sukun tai muun yhteisön taholta. Tällaisten väkivallan taustalla voi olla epätasa-arvoinen ja patriarkaalinen arvomaailma. Asia varmasti tulisi laajasti ymmärtää niin, että se ei kuulu pelkästään maahanmuuttajataustaisia tai tiettyjä kulttuuria ja uskontoja, vaan laajasti se esiintyy kaikissa kulttuurissa, alakulttuureissa, koko maailmassa. Eli tarkoitan, että se on todella semmoista vanhasta perinteisestä ajattelusta puhutaan ja se ei koske vain osa esimerkiksi tälläkin Suomessa maahanmuuttajataustaisia, vaan että se on laaja käsite. Kunniaan liittyvän väkivallan voi tunnistaa monestakin eri merkeistä. Yksi on esimerkiksi sosiaalinen eristäminen. Henkilö voi olla eristetty perheensä tai yhteisönsä toimesta ja esimerkiksi rajoitetaan pääsyä harrastuksiin, kouluun. Sitten voi olla tämmöistä vainoamista, seuraamista. Aika usein esimerkkinä tästä on vaikka, että isoveli seuraa ja vainoaa pikkusiskoa. Sitten on tämmöistä kontrollointia, valvontaa, tiukkoja pukeutumissääntöjä ehkä, kenen kanssa liikkuu ja missä liikkuu, uhkaavaa käytöstä ja sitten ihan väkivaltaa eri muodoissa, eli fyysistä, henkistä, taloudellista, digitaalista väkivaltaa nykyaikana. Ja sitten voi olla avioliittoon pakottamista tai sitten sitä myös, että kenestä saa erota sitten, eli sitäkin voidaan sitten määritellä. Ja myös tämä sukuelinten silpominen on yksi tapa. Ja tämä kunniaan liittyvä väkivalta, siinä on hyvin tunnusomaista se, että siitä ei haluta nimenomaan yhteisön ja perheen ulkopuolelle puhua, mutta sitten taas nimenomaan siinä yhteisössä halutaan siitä kertoa, jotta tiedetään, että sitä kunniaa on niin sanotusti palautettu. Että se on semmoinen tunnusomainen asia. Että viranomaisille ulospäin siitä ei haluta puhua, mutta sitten taas siellä yhteisön sisällä niin siitä voidaan puhua hyvinkin vapaasti. Miten sitten kunniaan liittyvä väkivalta eroaa lähisuhdeväkivallasta? No yleisesti kun puhutaan väkivallasta, niin molemmissa on samanlaisia piirteitä. Että on fyysistä väkivaltaa, henkistä, taloudellista ja digitaalista. Näitä erilaisia väkivaltamuotoja molemmissa samanlaisia. Toki sit siinä ratkaiseva ero on, että kunniaan liittyvässä väkivallassa yhteisö asettaa paineita niin kuin, käyttämään sitä väkivaltaa. Kunniaväkivaltatekijä pyrkii säilyttämään asemansa siinä yhteisössä. Taas sitten lähisuhdeväkivallan niin kuin tekijät pyrkivät niin kuin vaikuttamaan siihen perheen sisäinen valtasuhteisiin. Kunniaan liittyvä väkivalta tulee harvoin ilmi ja tiedetään, että uhrit ei välttämättä hae apua. Siihen voi vaikuttaa moni syy, esimerkiksi se, että kokee häpeää, voi olla pelkoa siitä, että se väkivalta leviää tai lisääntyy, tai sitten sitä väkivaltaa ei edes tunnisteta väkivallaksi. Kyllä. Miten sitten, jos ammattilaisella herää epäily tai tulee tietoon, että mahdollisesti on kunniaan liittyvää väkivaltaa, niin miten tulisi toimia? No ennen kuin mä pääsen tähän, niin halusin avata tämän valtasuhteetta tässä kunniaan liittyvässä väkivallassa. Että kun ihminen muuttaa uuteen maahan, niin mukaan tulee omia ajatuksia ja perinteisiä kulttuuritapoja. Ja sitten ollaan yhtäkkiä maassa, jossa toisessa kädessä on se ihminen, toinen osapuoli, joka on elänyt pitkään tämmöisessä miesvaltaisessa, patriarkaalisessa yhteiskunnassa, joka on kärsinyt erilaista väkivaltamuotoa, on ollut koko iän läpi tai suhteen läpi taustalla. Ja toisessa käsissä on ihminen, joka on ollut siinä niin kuin vallassa koko ajan, saanut päättää eri asioista siinä perheessä. Ja sitten ollaan maassa, jossa nämä rakenteet muuttuu, että yhtäkkiä sitten toinen osapuoli huomaakin, että mulla on oikeuskin hakea tähän ja saada sellaista tasa-arvoista suhteetta. Ja siinä tulee sitten se konflikti syntyy siinä, kun
toinen vaatii niitä omia oikeuksia ja toinen pelkää siitä oman aseman menettämistä. Ja sitten kun yhteiskunta ei ole tuttu, se on uhkaa jo se yhteiskunta itse heille, niin siinä sitten syntyy, että tekijä sit pyrkii eri keinoin palauttamaan niitä menetettyjä valtasuhteita siinä perheessä. Niin siinä ammattilaisten on hyvä tietää tämän rakennemuutoksen ja sitten sen jälkeen, että pyrkii antamaan palveluja molemmille osapuolille. Koska se olisi todella tärkeää sekä uhri että tekijä saisi purkaa niitä omia ajatuksia ennen kuin mitään vakavampaa on tapahtunut. Millaisia toimintaohjeita antaisit tilanteessa, jossa on kunniaan liittyvää väkivaltaa ja mahdollinen vakavan väkivallan riski? No se on tosi tärkeää, että ylipäätään se tilanne tunnistetaan ja uhri saadaan turvaan. Ja siinä vaiheessa, kun uhri on turvassa, niin sitten voidaan miettiä, että missä kohtaa esimerkiksi rikosilmoitus tehdään. Mutta se ei ole niin kuin tärkein ja ensimmäinen toimi ei välttämättä ole se rikosilmoitus, vaan tärkein toimi on ehdottomasti se, että saadaan uhri turvaan, turvakotiin vaikka. Ja sitten sen jälkeen sitä rikosilmoitusta sitten mietitään ja sitten turvallisuussuunnitelmaa esimerkiksi sen jälkeen, kun uhri pääsee pois sitten turvakodista, että se oleminen on sitten turvallista senkin jälkeen. Ja sitten myös arvioidaan sitä riskiä, mikä siihen tilanteeseen liittyy. Ja näissä kunniaan liittyvän väkivallan keisseissä niin supertärkeää on tämä moniammatillinen yhteistyö. Että kukaan meistä ei niin kuin yksin ei voi näitä tilanteita ratkaista, mutta moniammatillisesti niin päästään hyvään lopputulokseen. Aivan. Eli vaikka on hyvin, voi olla hankalia tilanteita, niin toivoa kuitenkin on. Joo, kyllä juuri näin. Että kyllä mä itsekin aina asiakkaille sen just sanon, että vaikka voi olla todella hankala tilanne, mutta että aina sitä saadaan parempaan suuntaan.